Iisalhan on nyt kovasti tapetilla edelleen. Ja Raamattu puhuu siitä, miten kun pakanan ajat päättyvät, niin Jerusalem on oleva pakanan tallattavana, kunnes pakanan ajat täyttyvät. No tämä tapahtui 67 vuonna jo, kun Jerusalem vapautui pakanoista. Eli on valtavaa monta kymmentä vuotta mennyt tässä jo, kun pakanan aika on tavallaan päättynyt määrätyllä tavalla. Mutta ei se tarkoita, etteikö pakanat vielä toimisi tässä Israelin kohdalla hyvin voimakkaasti. Tässähän Raamattu ennustaa, että ilmestyskirjan 11. luvussa, miten synnytystuskat tulevat naiselle ja hän synnyttää poika lapsen. Nyt on niin, että maailmassa on synnytystuskat alkaneet, niin kuin Jeesus sanoi, maanjäristykset, sodat ja monenlaiset rutot ynnä muut ovat synnytystuskien alkua. Ja myöskin luomakunta huokaa näissä synnytystuskissa. Myös me uskovat olemme määrätyssä tavalla, odotamme sitä lunastuksen päivää. Siis olemme siirtymässä uuteen aikakauteen aivan selvästi. Ja silloin Israel tulee tähän tavallaan tapetille, niin kuin jos näin nyt tämmöistä ilmaisua voi käyttää. Ja näyttää, että Israel on jäävä aika lailla yksin tässä lopun ajassa. Saataan mennä nyt tuohon Sakarian kirjaan, joka on teille varmasti monille tuttu, 12. luvun kohta. Sanotaan, että katso, minä teen Jerusalemin juovuttavaksi maljaksi kaikille kansoille, ylty ympäri, ja myös Juudan kohdalle se on tuleva Jerusalemia piiritettäessä. Ja sinä päivänä minä teen Jerusalemin väkikiveksi kaikille kansoille. Kaikki, jotka sitä nostavat, repivät pahoin itsensä, ja kaikki maan kansakunnat kokoontuvat sitä vastaan. Ja niin edelleen. Tässä on nyt kuva ajastamme, jossa elämme esimerkiksi YK:ssa, miten Israelia vastaan ollaan suunnittelemassa noita päätöslauselmia. Ja inhimillisesti ottaen monet ovat tuon palestiinalaisvaltion kannalla. Meidän pitäisi nyt ymmärtää olla todella Israelin rinnalla tässä tilanteessa. Ja tuo on vakava sana, tuo Hesekielin kirjan 28. luvun 26 jae, jossa kerrotaan siitä, miten Israel kootaan eri maista tuohon omaan maahansa. Ja sitten Jumala sanoo näin. He asuvat siinä turvallisesti ja rakentavat taloja ja istuttavat viinitarhoja. Turvallisesti he asuvat, kun minä panen toimeen tuomiot kaikille heidän naapureillensa, jotka ovat heitä halveksineet. Ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra heidän Jumalansa. Tässä on viittaus myös tuohon psalmin 83 ja miksei myös tuohon Gogin sotaan, joka sitten aikanaan on tuleva. Israel elää vihollistensa ympäröimänä ja sillä on ydinaseet. Ja jos Israel joutuu todella vaikeaan tilanteeseen, niin varmasti se myös tulee käyttämään ydinasetta äärimmäisessä tilanteessa. Sen ratkaisun kutsun nimetään Simpson-ratkaisuksi. Muistatte, kun Simpson meni sitten sinne pylväitten väliin ja antoi elämänsä. Hän kuoli siinä, mutta hän surmasi paljon Israelin vihollisia siinä. Se on siis äärimmäinen ratkaisu. Mutta miksi vihollinen sitten vihaa Israelia niin kovin ja juutalaisia? No sehän johtuu siitä, että Jumala rakastaa Israelia. Ja on sen valinnut ja kutsunut ja antanut valtavat liiton lupaukset sille. Mä kohtaan kadulla usein mieshenkilöitä, jotka sanoo, niin minä olen niitä vanhan liiton miehiä. Se tarkoittaa, että silmä silmästä ja hammas hampaasta. En mä ainoa laki, mitä minä tottelen. No ihan vanha liitto on vanhentunut, rakkaat ystävät, mutta se lupaukset on vielä voimassa. Mutta meillä on paljon parempi liitto. Meillä on uusi liitto. Ja se liitto on valtavan suuri ja sen tähden, kun me olemme tuon armon saaneet, niin meidän pitää nyt olla niin kuin Ruut Noomin kanssa,
Muistatte Ruutin kirjassaan tuo Noomi, sitten hänen miniänsä tämä Ruut. Ja Ruut oli moabilainen. Kun tuo Noomi oli menettänyt kaikki omaisensa ja kaiken, hän palasi Israelin maahan, isiensä maahan. Ja hän sanoi Ruutille, että sä saat lähteä takaisin, kaikki on menetetty, mene kotiisi. Ehkä tämän päivän Israel tulee menettämään ystävänsä, Amerikan ynnä muut sen puoltajansa. Mutta me ollaan niin kuin tuo Ruut, meidän pitää seistä Israelin rinnalla. Ja kauniisti tuo Ruut sanokin näin, että älä vaadi minua jättämään sinua ja kääntymään takaisin pois sinun tyköäsi, sillä mihin sinä menet, sinne minäkin menen. Ja mihin sinä jäät, sinne minäkin jään. Sinun kansasi on minun kansani, sinun jumalasi on minun jumalani. Se kertoo valtavan sitoutumisesta. Ja näin se vaan on, rakkaat ystävät, kun tämä herätyksen aika ja suuri elonkorjuaika on alkanut jo maailmassa. Se on alkanut Kiinasta ja se leviää sieltä vähitellen kaikkialle. Niin sen tarkoitus on myöskin saada Israelille ystäviä seurakunnasta. Kun Suomeen tulee herätys, niin Suomessa tulee väkevä Israelin ystävä. Suomi on ollutkin sitä, mutta se tulee olemaan vielä enemmän sitä. Vielä enemmän. No, miten se sitten sopeutuu tähän EU:hun, sitä en osaa sanoa, mutta tuskin EU siitä tykkää, niin kovin hyvää. Mutta ei me välitetä nyt EU:sta yhtään mitään. Se on kiljuva jalopeura ja senkin Jeesus on voittanut jo Golgatan ristillä tämän. Mutta meidän on hyvä muistaa, miten Israelin kansaa kannettiin siellä erämaassa. Ja siitä toinen Mooses 19.4 sanoo, te olette nähneet, mitä minä olen tehnyt egyptiläisille ja kuinka minä olen kantanut teitä kotkan siivillä ja tuonut teidät luokseni. Muista nyt, rakas ystävä, että me ollaan Jumalan armon varassa ja tuo armo kantaa meitä. Joka päivä, niin kuin tuossa Matti meille lauloi, ei tarvitse kantaa omia syntejä, omia pelkoja, ahdistuksia, epäilyjä, epäuskoa, syyllisyyttä, masennusta, taakkoja. Meillä on huolia. Jeesus kantoi ne kaikki ristin puulle. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Tämä on Jesajan kirja 53-luvun sanoma. Ja muistatte, miten Abraham, joka oli uhraamassa poikaansa, kuuleni Jumalan enkeli tuli, että älä koske poikaa. Älä koske. Ja siinä samassa kuule Abraham näki, miten siellä oli tuo oinas oli siellä kuule piikki orjan tappuroissa kiinni. Ja se on jo hyvä kuva Jeesuksesta. Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Siinä Abrahamille jo näytettiin, että karitsa on olemassa. Ei tarvitse pojan kuolla. Ei meidän tarvitse kuolla, kun Jeesus on jo kuollut. Siis sillä tavalla kuolla. Totta kai me saadaan kuolla itsellemme ja omille toiveillemme. Mutta on näin, rakkaat ystävät, joko synti on meidän oman tunnon päällä, tai sitten se on Jeesuksen päällä. Tänäänkin saamme tuoda sen ja luovuttaa sen pois omalta tunnoltamme. Eikö se ole mahtavaa? Mutta synti on vakava asia, kun ajattelee Moosesta, vanhan liiton mies, yksi ainoa synti, ja hän ei päässyt luvattuun. No, me tietysti ajatellaan, että voi kauheeta, mulla ei ole sitten mitään mahdollisuuksia. Yksi ainoa synti ei päässyt luvattomaan. Mutta hei, Mooses on vanhan liiton miehiä. Vanhan liiton. Meillä on parempi liitto ja se on uusi liitto. Ja se on Jeesuksessa, Kristuksessa.
Ja se tarkoittaa, että joka aamu on armo uusi. Mooseksella ei ollut tätä etuoikeutta, mutta toisaalta hänen oli paljon annettu ja uskottu. Siis saamme tunnustaa syntimme ja katua niitä ja hylätä ne. Siinä tämä on, kääntää selkän. Ja rukoilla, että anna minulle anteeksi ja ota minut lapseksesi. Jeesus on tullut sitä varten, että sinusta tulisi Jumalan lapsi ja sinusta oppisi tuntemaan Jumalan. Ja että sun elämä tulisi suunta ja tarkoitus. Jeesus on maksanut jo tuon matkan lipun taivaassa. Nyt ei tarvitse muuta kuin astua siihen Jeesus bussiin sisälle, niin pääset perille. Eikö se ole mahtavaa? Se ei riitä, että sä näet se Jeesus bussi. Sun pitää mennä sisälle sinne. Sen tähden se on niin tärkeä antaa elämä Jeesukselle, rukoilla tuo syntisen rukous. Ja silloin sä tiedät, että sä tiedät, että sä olet Jumalan lapsi. Näin se menee. Ja todella meillä on kasvun paikkaa joka päivä ja sitä varten Pyhä Henki on meille opettajana. Ja tänäänkin pyydämme, että Jeesus antaa lamppumme öljyä, eikö niin? Anna lamppuuni öljyä, Herra. Mutta mitä varten se öljy annettaisiin meidän lampuun? Sitä varten, että meidän lamppu olisi näkyvällä paikalla, että kaikki näkisi sen valon. Ei se ole sitä varten, että se pannaan sinne pöydän alle jonnekin piiloon palaamaan. Muistatte, miten todella Gideonilla oli se armeija ja niillä oli se saviruukut, missä oli se tuli siellä sisällä. 300 miestä ja sitten kun aika tuli, niin he rikkoivat nuo lamput ja siitä lähti valo, joka sitten sokaisi. Mekin ollaan tämmöisiä savi-ihmisiä. Tämä aare on saviasti, jossa sanotaan toisessa korintalaiskirjan 4. luvussa. Semmoisissa saviastioissa, jotka särkyy helposti. Sen tähden meidän täytyy olla varovaisia myös toinen toistemme kanssa, että me säret toisiaan. Mutta todella meillä on Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Gideonkin sanoi Jumalle, minähän olen tässä ihan luuseri. Ja koko mun suku on ihan surkea koko Israelissa. Ei meistä ole mihinkään. Sitten Jumala sanoi, no kun mä oon sun kanssa, niin sä voitat ne kuin yhden ainoa ihmisen. Eikö sun mahtaa? Siis minä olen sinun kanssasi myötä- ja vastoinkäymisissä, niin kuin tuolla alttarilla sanotaan, kun mennään naimisiin. Samalla tavalla meillä on semmoinen Immanuel, että minä olen sinun kanssasi myötä- ja vastoinkäymisissä, joka päivä maailman loppuun asti. Eikö se ole mahtava Herra meillä? Ja tämä on siitä riippumatta tuntui sunsta miltä tahansa. Meidän tunteesi ei voi luottaa. Ei voi luottaa. Sen tähden me tarvitaan tätä sanaa, kuule rakas ystävä. Ja luottaa sen lupauksi. Semmoista voimaa me nyt tarvitaan tulevina päivinä. Että Jumalan rakkaus karkottaa sen pelon pois meistä. Pelko pois. Ja nyt me ollaan viisaiden ja neitsyyden ajassa. Viisaiden ja tyhmien neitsyyden ajassa. Saamme odottaa tätä uutta voimaa ylhäältä. Ja tämä on tärkeä kohta nyt huomata, että Suomikin on tavallaan etsikkoajassa. Me olemme kansakuntana nyt hyvin käänteen tekevällä paikalla. Vaikka tämä mammona ruhtinas nyt kaadetaan. Jumala on lähtenyt sotimaan mammonaa vastaan. Ja euroa ynnä muuta tämmöistä koetellaan. Niin ei meidän pidä hämmästyä siitä kaikesta. Vaan ymmärtää, että Jumala on sallinut sen. Sitä varten, että me palvoisimme ainoa oikea Jumala. Ja jos epäjumalia on meidän elämässämme, niin Jumalan täytyy poistaa niitä. Hän ei jaa kunniansa ja
Sitä paitsi, meille on annettu käsky, että rakastaa Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi. Älä pidä muita jumalia minun rinnalla. Se on tämä Raamatussa. Nämä on ihan perusasioita, mutta kuitenkin tärkeitä. Mitä Jeesus sitten, kun nyt on lehtimajan juhlat varmaan jo päättymässä Iisalissa, ja näistäkin ihanasti sanotaan sitten tässä meidän Raamatussamme, tuossa Sakarian kirjan 14. luvussa mainitaan, että joka vuosi, niin vuosi vuodelta sinne ylös käyvät kumartain rukoilemaan kuningasta Herraa Sebaottia ja viettämään lehtimajan juhlaa. Kaikki niiden pakanakansain tähteet tekevät näin aikanaan. Nyt jo tehdään niin. Ja mitkä maan sukukunnista eivät käy ylös Jerusalemin kumartaa rukoilemaan kuningasta Herraa Sebaottia, niille ei tule sadetta. Sakarian kirja 14. luku puhuu tällä tavalla. No mitä Jeesus sitten meille puhui tuossa, tai puhui Raamatussa Johanneksen evankeliumin 7. luvun kohdassa, ja se on nimenomaan liittyy lehtimajan juhlaan, jonka viimeisenä päivänä on tämmöinen vesirituaali, jossa kannetaan vettä, koska vesi oli niin tärkeä ja on vieläkin Lähi-idässä. Mitä Jeesus sitten sanoi juhla viimeisenä suurena päivänä? Johannes 7:37. Jeesus seisoi ja huusi ja sanoi, jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon. Siis jos joku janoaa. Ei tarkoita, että jos joku janoaa kadillakkia tai kuplavolkkaria tai uusia matkoja tai hyviä TV-ohjelmia, vaan jos joku janoaa elävää Jumalaa, niin kuin psalmista kirjoittaa, psalmissa 42. Ja sitten hän sanoo, joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elämänveden virta. Tämä kuuluisi olla näin, että joka uskoo minuun niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elämänveden virrat. Pitää uskoa niin kuin Raamattuun on kirjoitettu Jeesukseen. Mutta onko niin, että meillä ei ole todellista janoa useinkaan ja nälkä? Jos me janoamme Jumalaa ja Jeesusta, niin saamme tulla hänen tykönsä ja juoda. Sitä varten tämäkin ilta on olemassa ja on nyt, että saamme juoda tätä elävää henkeä. Ja kun ajatellaan psalmista Daavidia, joka on meille myös tämmöinen uskovan esikuva tavallaan, niin hän kirjoittaa tässä psalmissa 42. Niin kuin peura halaaja vesipuroille, niin minun sieluni halaaja sinua Jumala. Minun sieluni janoo elävää Jumalaa. Elävää Jumalaa. Tämä sana elävää Jumalaa tuli tässä jo Soilenkin puheessa. Tässä psalmista sanoo vielä, että milloin saa minä tulla Jumalan kasvojen eteen. Sitten hänellä on kyyneleitä ja hänellä on murhetta. Miksi murehdit minun sieluni ja olet minussa niin levoton? Odota Jumalaa, sillä vielä minä saan häntä kiittää hänen kasvojensa avusta. No niin, kotiläksyksi nyt kaikille, psalmi 42 ja 43. Aika on kulunut jo pitkälle ja tämä sana paikka on nyt loppumassa. Mutta niin kuin sanottu, Suomen etsikkoaikaan liittyy myös Helsingin missio, joka on tällä hetkellä käynnissä. Meidän tehtävämme on rukoilla tuo mission puolesta, koska se on osa Suomen kansan kansallista heräämistä. Siitä se herätys lähtee. Siitä se lähtee. Näin on. Ensin kynnetään sydänten maaperää murheella. Sitten kylvetään siihen sanan nisua. Ja sitten kun Jumala kastelee hengellänsä tuon kaiken, niin me voimme odottaa jotain, missä kylväjä leikkaa ja saa molemmat iloita ja riemuita. Minä uskon, että Jumalalla on hyvät ajatukset Suomen kansaa kohtaan. Jeremian kerran 29,
11. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä ja Suomea kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset minä annan teille, Suomellekin tulevaisuuden ja toivon. Eikö se kuulosta hyvältä? Ja nyt me tarvitaan sitä, mitä Jeesus lupasi. Minun rauhani minä annan. Älköön teidän sydämenne ole.